No niin ja morjesta vaan kaikille ja tarkoitan teille uutta videota. Ja tässä videossa avataan jälleen kerran rank, onks tää Futsamis-palkinnot, mutta tosiaan tällä viikolla sain vaan rank 6 palkinnot, koska kun mä kuvaan tän, niin kello on aika myöhään illalla, joten se oli vähän ongelmallista pelata vähän aikaa olemaan niinku kortilla. Mulla oli joku 10 tuntia aikaa ennen kuin Futsamis loppu ja en jaksanut oikein pelata niin paljon, niin siinä sitten meni aikaa. Mutta kuitenkin tosiaan rank 6 palkinnot. Viimeksi kun avattiin rank 6 palkinnot, niin sieltä muistaakseni nyt tuli Thierryn Rii. Toivottavasti tänäänkin olisi yhtä hyvää tuuria. Ja myös tosiaan noista player pickeistä voi saada FX TOTS pelaaja. Eli siis periaatteessa niinku, no viidestä liigasta, parhaimmasta top 5 liigasta TOTSeja. Ja katsotaan mitä täältä oikein tulee, koska mä en ole tämmöistä vielä avannut. Viime viikolla olin tosiaan riparilla, niin en pystynyt avaamaan tätä, joten kiinnostahan nähdä, että mitä täältä oikein tulee. Mä oikein uskon, että tää tulee mitään erikoista. Mä veikkaan, että parhaimpana tulee olemaan joku maalivahti tai jotain, joka on niin kuin Fodderin puolesta ja hyvä, mutta muuten silleen mikään erikoinen. Mä jotenkin tuntuu siltä, että semmonen saattaisi nasahtaa täältä. En tiedä mikä. Mä kai tässä voi saada niinku Kurtua, Alison, Neuer, mitä muita. Mainan. Niin jotain ehkä tämmöistä voisi tulla. No katsotaan. Okei, sieltä tulee Thierry. No. Mä otan Courtoisin reitingin puolesta, kun mä veikkasinkin, että sieltä tulee varmaan joku maalivahti. Ja se on 95 Courtois. Ei se sinänsä ole huonosta päästä. Et se on niinku tommosta. Se on tommosta Fodderia. Fodderihan se on. Ei sille kuin mitään muuta käyttöä oikein. Ainakaan mulle löydy. Ainakin omasta mielestä. Tai ainakaan, niin. Mutta täällä sitten on ne kaksi pakettia. 50 000 kolikon paketti sekä 100 tonnin paketti. Ei täältä varmaan tuu mitään, vaikka tauluja. 50 000 paketti on aina tämmösiä hirveen surkeita, niin kuin mä sanoinkin. Zlatan Ibrahimovic, joo. Eli nämä on hyvin klassikkoja, surkeita paketteja. Siis Ibrahimovic aivan. Siis 50 000 paketista parhaimpana 84 ei ole mikään parhain. Mä veikkaan, että 100 000 paketista tulee 85 tai 86. Max 87. 85-87 tästä 100 000 paketista. Jotenkin nyt ei tule yhtään hyvältä, niinku yhtään hyvä tuuri. Ja hei! Semmoinen juttu, että mä sain eilen player pickistä shapeshifter, joten tämän klipin jälkeen näkyy, mikä shapeshifter se on. Mutta joo, hei, no 85, kun silloin pitää veikkasinkin. Tämä veikkasi 85-87, ja se on se 85, eli kaikista huonoin niistä mun vaihtoehdoista. Joka on kyllä todella huono, jota jostain niin paljon tykkää. Miten kommentoikaa myös tähän vaiheessa, että mitä te saitte tästä Food Champions player pickeistä? Mikä oli teidän paras nosto? Kommentoikaa se ihmeessä alas. Totta vähän parempaa tuuria kuin mulla. Nyt oli kyllä todella huono, että Courtois, no joo, että olisi voinut varmaan tulla 391, mutta silti on aika huono. Kuitenkin sitten oli loppujen lopuksi, joten joo. Mutta eikä siinä mitään muuta, kun seuraavassa klipissä näette, minkä shapeshifter-kortin mä sain 82 plus player pickistä. Siis herra jestas! 82 plus player pickistä, joka tuli tosta daily login upgrade hommelista, niin saatan Saint Juste. Ja tän luulisi taas kallis, koska kattokaa nyt tän statseja, mut kun pelipaikka ja huonot linkit, niin tää ei maksa tietääkseni liikaa, mut mun ensimmäinen shapeshifter kortti paketista, ja tää maksaa aika, siis miten tää maksaa 50 tonnia? Millä logiikalla toi maksaa 50 tonnia? Mut hei, kuitenkin ensimmäinen shapeshifter-kortti, mitä mä oon nyt tässä saanut sunnuntai, on tää hetkellä kelloaika, eiku mitä kelloaika, siis päivä. Ja mä en tiedä mihin videolle tää tulee, mut varmaan sitten ehkä huomiselle eli maanantain videolle. Mutta avataan tääkin tässä vielä, en usko täältä kyllä tulee yhtään mitään, nää on aina surkeita. Juu, taulut vaan. Ei edes sitä. Eli täysin surkeeta ja turhaa, mutta ei mua kiinnosta, koska me saatiin Saint Juste. Se kyllä menee SPC:hen, sen verran hyvä rating, mutta ensimmäinen kuitenkin shapeshifter. Ja mä tykkään kyllä tosi paljon tuossa shapeshifter tuosta niinku designista. Pakko sanoa se. Eli tosiaan sieltä tuli Saint Juste, se kai on se oikea, että Saint Juste, mutta kuitenkin, niin tää tosiaan sieltä napsahti. Ihan hyvä näköinen kortti, mutta eihän tää mene mitenkään tiimiin, tää menee vaan SPC:hen sitten loppujen lopuksi. Mutta mä tässä mietin, että mun tekisi vielä hankkia toi Davies, ja mä en edes oo huomannut, että sillä on kaikki statsit yli 90 siis sillä shapeshifter-kortilla, niin se olisi hauska teistä mun mielestä. Valtta vaikka Caminä, niin kuin 4-2-2-2-formaatiossa, musta tuntuu, että se toimii aika hyvin, koska se on aika nopea näin. Tai siis nopea, mitä pystyy, eli 99 pace, mutta se oli ihan hauska mun mielestä, vaan se testaa sitä joskin vaiheessa.
Mutta joo, eli WhatsApp jos palkinnot, eilen mä avasin ton, mutta nyt mä avasin, tein vaan tän lopetuksen, unoin tässä äsken tehdä jotain. Eli seit just sieltä tuli ensimmäinen shapeshifter tässä promon aikana, ja se oli ehkä, no ei huonoimmasta päästä, mutta yksi huonoimmista. Tai onko se huonoin muuten? Ei, ainakin hinnaltaan saattaa olla yksi halvimmista. Ei joo, ehkä Hector Bellerin saattaa olla hitusen halvempi, en tiedä, en oo seurannut yhtä hintoja. Näiden hinnat kuitenkin on alhaalla, että jos mä nyt oikeesti kattoisin, mä veikkaisin Davis hintas joku 800 tonnia ja Atali joku 900 tonnia, mutta ei, ne maksaa siis niinku saman verran. Joku 400 tonnia about. Se on aika outoa. En oo niin halpoja, mutta totta kai loppu FIFA, niin totta kai hinnat tippuu ja hinnat ei niin kalliita enää. Siinä sää kiva, voi testaa uusia kortteja. Mutta mä veikkaan, että tää video voisi olla tässä, on kuitenkin avattu ihan hyvin Food Champions-palkinnot ja näin. Mutta kiitos tosiaan, kun katsoit tämän videon, muistakaa paas tykkää tätä kommentoida. Ei muuta, nähdään seuraava video paas, moikka, moi!